tervetuloa Jyväskylään ja Kuokkalan kartanoon. Tämä hieno arvorakennus on seissyt tästä vuodesta 1904 lähtien. Sen rakennutti jyväskyläinen kauppaneuvos Julius Jonsson. Tämän kartanon suunnitellut arkkitehti Vivi Lönn. Tässä oli muun muassa synnytyssairaala ja Jyväskylän virastoja. Tämä pääsi oikein huonoon kuntoon, kunnes sitten kotiseutuneuvos Kauko Sorjonen hankki tämän ensin itselleen ja myöhemmin sitten säätiölleen. Tästä aulasta, yläkerran aulasta näkee, millaisella tarkkuudella tämä entisöinti on tehty. Lattia on hienoa tammiparkettia. Tässä voi kuvitella tosiaan siirtyvänsä toista sataa vuotta taaksepäin.